Okei, jatketaan Mega Man CX taas hetkeksi aikaa. Elikkä nyt kun me ollaan tehty tää tehtävä, mistä me saatiin tää biometallia haettu, se yksi subtankki tuolta metsäpaikasta, niin tehdään seuraava tehtävä sit saman tien. Se on tämä, Find the Survivors. Ja katsotaan, mitä tässä tehtävässä pitää tehdä. Elikkä mun pitäis mennä F-alueelle. Toivon mukaan mä muistan vielä, miten sinne pitää mennä. Hetkonen, minnes tää? Mä oon nyt A2:ssa. Okei, itse asiassa mä taidan olla hyvin lähellä sitä paikkaa, minne mun pitää mennä. Olikohan se täällä? Mä oon ihan varma. Muistaakseni. Joten yritetään vaan vältellä kaikkia näitä vihollisia mahdollisimman paljon. Turha taistelu on turhaa. Ei mitään mieltä, käydäs muuten tuolla. Perhana, se on tommonen iso. Mä haluan jostain kestoa ennen kuin mä käyn hakeen ton. Koska sit mä saisin täyteen tän. Tämän näin, tämän. Noni, tulees nyt sieltä. Noin, perkele. Mun on pakko saada kesto täyteen, hei. Tai no joo, okei. Mikä ihmeen takia mä teen sen näin vaikeesti? Mennään siis tänne. Käytetään tosta subtankista ihan pikkusen kesto ja poimitaan toi, niin me saadaan täyteensä. Yes. Näin ikään. Nyt me päästään tänne. Onkohan tää oikea paikka? Mulla on ainakin hyvä muistikuva siitä, että tää olisi oikea paikka. Jos me mennään tänne, niin tältä seinästä löytyy muistaakseni jotain kivaa. Kyllä, elämä esimerkiksi. Wow. Sitten me voidaan skipata iso osa tätä aluetta. Waa, perkele. Ai jo, nyt olisi varmaan hyvä vaihtaa tästä biometallista tuohon ZX:ään takaisin. Vaihdetaan saman tien tollain päin, että mulla on pääaseena tää sapelli. Okei, tietääkseni tää on oikea paikka. Jep. Mun mielestä tässä alueessa on jotenkin hieno musiikki. Okei, noin vittu sentään. Mun täytyy tosiaan vähän enemmän panostaa tähän vihollisten seuraamiseen. Koska mä tunnen ottamaan ihan mielettömästi vahinkoa ja se ei ole hyvä. Noniin. Ai niin, nää pystyy väistämään tolleen, että hyppäs niitten päälle vaan. Katso taas. Noin. Parempi vaan käyttää tätä megaboosteria ainakin toistaiseksi. Koska täällä on paljon sellaisia vihollisia, jotka vaatii erilaista lähestymistapaa. Lähitaistelu on huono vaihtoehto. Laskeudutaan tänne, katsotaan vähän mitä te löytyy. No niin, sinne meni iso energialöntti hukkaa. Katsotaan, pystyks mä hyppään tonne ylös asti tästä. En. Tollai. Tostahan ei pääse, se on seinä, jep. Sitten meidän pitää mennä. Napirun pahoja nää saakelin ihmeen tämmöset, jotka lähettelee näitä pikkusia kaloja niskaan. On ärsyttäviä. Joten mä yritän tuhota ne poistijalta mahdollisimman nopeasti, koska ne häiritsee huomattavasti tää loikkimista ja pomppimista. Luonnollisesti. Täältä pitäisi jostain löytyä life-appi, mutta mä en ole ihan varma, saanko mä sitä vielä. Mutta tietääkseni mun täytyy hommata joku tietty biometalli ennen kuin se oli mahdollista hommata. Mä en muista tarkkaan. Katso taas, onko se täällä? Ei, joten mennään tähän suuntaan.
Jos se oli jossain, se oli varmaan tuolla alempana, mutta mä en saa sitä vielä, koska multa puuttuu jotain. Tää on mun veikkaukseni. Okei. Tää alue oli muistaakseni omalla tavallaan hyvin hankala. Ei kai liian hankala, en mä muista. Täytyy vaan pitää silmä tarkkana. Ai niin joo, täällä on näitä helvetin perhosia, jotka saatana närsyttäviä. Saiks näistä jotain, kun noin rikko? Ei. Noin, pitää vaan varovaisesti yrittää mennä. Ja noi täytyy ampua pois täältä, koska toi pöly, mitä ne pudottelee tähän tän jätkän niskaan, niin se on semmoista, joka hidastaa tätä pelihahmoa ja sitten tekee hyppimistä hirveän hankalaa, ja se on tosi järsyttävää. Olikohan tuo mitä? Okei, sinne pääsee hyppäämällä, mä tiedän. Mä en halua vaihtaa biometallia. Okei, ehkä on pakko. Okei, tolla ei tehdä ainakaan yhtään mitään. Otetaan mieluummin tämä. No okei, siellä oli kesto, jonka mä löin ikävästi palasiksi. Noin. Ja täältä pitää mennä, joo, tonne ylös. Täällä on ikäviä pandakarhuja, jotka haluaa heittää paskaa niskaan. Mutta ne on tosi helppoja väistää, eli ei mikään suuri ongelma. Pitää vaan huolen, että tää megabusteri tai tää pistooli on ladattu täyteen ja tai niinku tohon täyteen tehonsa ja vittu! Saatana! Helvetti noi perhoset on ärsyttäviä. Noni, hajos. Ei, et nyt saatanan ääliö. Helvetin on ärsyttäviä. Ei! Meidän pitää mennä tonne, mutta tietääkseni täällä on jotain, mitä me voidaan poimia ennen kuin mennään tonne huoneeseen sisään. Wow! Kuten esimerkiksi tommonen. Ja nyt me voidaan mennä sinne. Näin. Kävellään sisään ja oho, katos vaan, siellä on vanha tuttu. Ai niin, me halutaan vaihtaa biometalli. Ja ihan vaan sen takia, että tästä tulisi helpompaa, niin vaihdetaan tohon. Wow, hei, tää on erilainen. Niin joo, tää ei ero siitä ensimmäisestä tyypistä, mikä me tavattiin ainoastaan sillä tavalla, että tällä on tommonen, niin kun, miksi sitä kutsuu, tommonen helvetin konveijoripeltti tuolla lattiassa, jolla se koittaa kiskoa meidät tonne lähemmäs. Eli periaatteessa tää on vielä helpompi kuin se ensimmäinen vastus, koska tää ei yritä edes rynniä meidän niskaa. Pitää vaan huolen, ettei koske tuohon lattia. Ja se on sillä selvä. Tarkoitus ei tietenkään ollut mennä tästä ovesta pois, mutta koska taistelu loppui siihen, että seisottiin ihan tuossa oven vieressä, niin tää äijä automaattisesti meni sinne. Ja muistaakseni nyt tulee ihan hyvä kertaus juonta taas. Eli siinä oli pieni osa juonta, mikä pyörii täällä taustalla tietenkin.